Moi ja tervetuloa ensimmäisen videon pariin, mitä tällä kanavalla on. Ja samalla minä aloitan tällaisen videosarjan kuin Pelaillaan. Tämä on vähän samantyylinen nimeltään kuin tuolla V2.fi Pelataanpa videosarja, mutta halusin jonkinlaisen suomalaisen nimen tähän. Ja katsotaan, että josko tämä videosarja lähtisi tästä näin. Mutta tosiaan ensimmäisellä videolla pelataan Gamepoint-peliä ja pelinä on Turtles, eli tarkalleen Teenage Mutant Hero Turtles ja Fall of the Food Clan. Ei ole Ninja Turtles, että nämä on sitä aikaa ollut, kun Ninja-sana oli kielletty. Jostain syystä. Mutta mini SNESillä pelaan, en saa kuvaa ulos tuosta oikeasta Gameboysta, niin sillä mennään. Ja eiköhän laiteta pelaten. Tuosta noin sitten laitetaan laite päälle. Ja tää on vuonna 90 tehty. Tässä lukee Teenage Mutant Ninja Turtles. Mutta pelikasetissa lukee Hero. Ihan hauska pikku fakta. No niin, siinä ei tainu olla sen isompaa introa. Sitten vaihdetaan nämä nappulat, koska minua on paljon helpompi pelata tälleen näin. Ja lähdetään ihan ykköskentästä jo. Ja minun suosikki on Donatello, mutta lähdetään nyt Leonardolla. Paljonhan tässä oikeastaan framera teen. Joku 20-15 ehkä. On hyvin pelattavaa silti oikeasti. Se on hyvät musiikit ja ihan hyvä tää itse kenttäsuunnittelu ja nää vihut tässä näin. Ja nyt vähän menee huolimattomasti. No niin. Tosta koko pizzasta saa vissiin kaikki. En oo ihan varma. Mut sliceista tulee kaksi heltti. Noita neljöitä takas. Tää on tällainen ihan hyvä rento, no, ainakin kun tätä on harjoitellut, niin tää ei mikään älytön oo. Ehkä vipokenttä saattaa tuottaa hankaluuksia itselle edelleen. Mut ihan rento välipala. Ja noin puolen tunnin peli suunnilleen. Ja tosiaan, niin tosta vaan nopeasti tarkista, noni äänet toimii. Eli mie saan valittua, aiku näinhän tää tulee. Jes, hei. No niin. Niin puoliksi tiesin mitä mie tein.
Eli tosiaan niin ideana nyt on, koska tää on näin lyhyt peli, ja jos tää menee läpi, niin sit tää menee läpi. Mutta jotain pidempiä pelejä, niin ei oo tarkoitus ihan läpi pelata, että vähän tuntumaa ja tota sitä gameplaytä siitä niin ja vähän miten napit toimii ja onko miten responsiivista ja kenttäsuunnittelu ja musiikki kans sitten, että minkälaisia ne sitten on ja vihut ja kaikki tällaiset näin. Ja tarkoitus ei ole pelkästään ainoastaan pelata retropelejä. Toki me haluan näitäkin käydä läpi, koska ne on jäänyt oikeasti niin vähille itseltä. Mutta jotain tuollaisia Game Passin vähän erikoisempia pelejä saattaa tulla kokeiltua ja sen sellaista. Ensimakua jostain tietystä pelistä. Sitten mennään takaisin tänne viemäriin. En ole ihan varmaa, että onko me löytänyt muuta kuin 2 vai 3 näitä bonus-stageja. Shit! Qualified. No, minulla ei ollut yhtään puutetta tuossa energiassani. Ja siitä tuli pizza heti. En ole aivan varma, että mitä nuo papukaija robotit oikein on. Tosiaan tämän pelin oppii kyllä muutamalla pelikerralla. Tietysti haastettahan siinä on, että pääseekö sitten kuolematta kertaakaan. No ei sekään nyt älyttömän vaikea varmaan ole, mutta itse nyt en ole niin pro. Kuten näkee, kyllä tälleen vielä 40 plus vuotiaana, niin tota on jotain reaktiokykyä jäljellä siellä. No otetaas ihan, otetaas meikäläisen suosikki Donatello sieltä. Eli nyt kun me ollaan valittu se kenttä, siellä voit alusta sen valita sen. Mä en tiedä, pystyykö sen jälkeen, jos yhden kentän valitsee muuta kuin ekan, niin voiko sitten
valita miten haluaa, mutta nyt tää menee järjestyksessä. Ihan hyvää variaatiota tuossa, erilainen kenttä ja kun se ensimmäinen, ja no olihan siinä ensimmäisessäkin, oliko siinä 2 vai 3 erilaista osiota. Näköjään näitä alkaa tulee enemmän. Mikä tuo lentävä kärpäne oikein on? Pitchaa! Oikein makeat musiikit tässä näin. Näistä Gameboy-musiikeista... Gameboy-musiikeista tykkää kyllä ihan. Se on jotenkin... upeeta, mitä sillä on saatu aikaa. Et paljon enemmän, mitä sitä Gameboy-musiikeista tykkää, kun... Nessin. Mut Nessiähän meillä ei ollut silloin. Silloin kun me oli nassikka. Gameboy oli. Pizzaa nyt tänne näin. Yes, tuli kokonainen. Ai hemmettiläin. Ja tosiaan meidän ensimmäisen Gameboyn... Voi vitsi! Sain 92. Isä oli silloin tuolla Japanissa töissä ja... Mie sit toivoi Gameboyta. Sieltä niin... Ja siihen tuli... Se osti siihen... Thunderbirds-pelin, mikä tietysti oli japaniksi. Ja omi yrittänyt pelata sitä. Kyllä sen työkaveri suomenti sen. Ilmeisesti japanilainen, mikä osasi suomea. En ole ikinä oikein ymmärtänyt siitä pelistä siltikään yhtään mitään. Ui vitsi! Tosiaan niin se oli kalliimpi siellä, tuo Gameboy 92. Se on varmaan ollut aika kova hitti vielä siinä niin, että... Noniin, vielä on kaikki veljekset on hengissä. Huumoriveikolla sitten. Tässä on ihan vauhdituntua ja neljännessä kentässä kans sitten ja sitten ainakin tuossa harjoitellessa niin se vitoskenttä tuotti aika hyviä vaikeuksia. Sopii hyvin tää musiikki tähän näin. Jes, tällä kertaa et saanut heitettyä sitä. Ah.
Ai vitsi, liian lähellä olin. No niin, sieltä tuli pizzaa just kun sitä minä kaipasinkin. Ja sitten nää kaksoset täältä näin. ei kovin hyvin. Nää nappulat tässä tai toiminut hyvin yksinkertaiset. Hyppää ja lyö, niin se potkaisee ja alas ja lyö, niin se heittää heitto tähän. Niillä minä olen pärjännyt, en minä ainakaan huomannut tässä mitään muuta toimintoa. Sitä minä olen ihan varma, että oliko Game Boylle, tälle alkuperäiselle Game Boylle, joku toinenkin Turtles-peli. Mut jos on, niin sitä mie en oo pelannut. Oliks tää joku Baxteri? Tohtori Baxter. Kuten näkee, niin ei nää aivan hurjan vaikeita oo nää kentät eikä bossit. No mennäs nyt Rafaelelle sitten. Ja heti. Oi helvetti! Mistä noita palloja nyt yhtäkkiä tuli? Pizzaa! Eikö tuu pizzaa? Wow! Se hyvä puoli tässä on, että voi vähän hyödyntää jumaliuta. Voi hyödyntää sitä niin, että nuo kalat häviää pelin muistista, kun hyppää sellainen, että ne häviää. Nämä Food Clan ninjat, niin nämä ei häviä. Se tuli melkein päälle. Ai vitsi. Meinaa vitsi käsiäkin tärisyttää vähän, kun jännittää, että miten peli menee. Varsinkin siinä vaiheessa, jos peli menee hyvin, niin en minä nyt tiedä tästä, meneekö tää hyvin, mutta voisi se mennä huonomminkin. Okei. Nyt ollaan lähellä Technodromea. Täällä on näitä lentäviä jotain luotaimia. Ai hemmetti. Ei, pizzaa, tuokaa pizzaa.
Se hyvä puoli tässä on, että jos tota... Jos se kuolet, niin tää kyseinen väliosio alkaa alusta, mutta jos pääset tonne loppuvastustajaan saakka, niin se jatkaa sit loparissa sitten, ettei tarvii uudestaan koko kenttää mennä. Ei hemme. Nyt pizzan päälle voisin asettua. No, sieltä tuli, mut menetin sitten yhden saman tien. Meillä on nimittäin Shredderi nyt vastassa. Boy, Nets. Otetaan Leonardo. Kokeillaas. Ei, se oli niin lähellä, se oli niin lähellä oikeesti. Mie en tiiä, että minun tää tekniikka nyt ei ihan lähe. Helvetti. Ei, yes. Nyt me keksin ihan hyvää tekniikkaa, että hyppää vähän sellainen yli siihen niin ja sit samalla lyö sitä ja se ei saa huitastua sille miekalla vai mikä sillä nyt olikaan siinä. Mut kaksi ukkoa menetettiin. Se on 50-50 chanssi, että päässää tää läpi. En tykkää yhtään tästä Technodromesta. Näitten kanssa pitää olla tarkkana oikeasti. Ei helvetti. Ja noi pitää ohi. Noi robotit. Niin. Ne kannattaa potkasta. Silloin ne lähtee ensimmäisellä yrityksellä. Ja muuten ne tarvii kaksi lyöntiä ja yleensä kahdessa lyönnissä tulee sitten se kerkee ampuu siuta. Joo. No. On kyllä sen verran jännät paikat oikeesti, että oikein osaa keskittyäkään. No se meni ihan vahingossa. Se meni ihan tuurilla tuo. Mä en tiedä, että paljon noista lähtee tota helttiä, kun nuo ampuu. Ai hitsiläinen. Me ollaan täällä suoralla. Olikohan tää se vaikein osuus tästä pelistä? Ilmeisesti sain pizzaa.
En tiedä miten se laulu sanat menee, mutta teema musa siellä. Ui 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 ui. Sakit. No jos emme päästä läpi tätä näin, niin aika hyvin kuitenkin. Kelpaa nyt ensimmäiseksi yritykseksi. No ei tämä nyt ensimmäinen yritys, kun me harjoitteli vähän sen. No ihan rehellisesti, me kyllä tein jo koko pitkän video, mutta sit se mikki ei tallentunut. Eilen ja sitten voitte kuvitella, että minulta ehkä hieman ärsytti ja otti päähän, niin en jaksanut eilisit kuvata uudestaan vielä ja nukuin siinä jonkun tunnin ja sitten kävi jostain mässyjä ja kävi kattoo elokuvaa ja ihan hyvin Ai oi oi oi. No nyt on näyty paikka. No niin, hei. Me päästiin peli läpi. Tää oli ihan yllättävän helppo tää viimeinen krängi. Shredderi oli kuitenkin, siinä oli edes vähän sellaista pientä haastetta. Mut jos mä olisin ihan puhtaalta pöydältä lähtenyt, niin en olisi päässyt tätä läpi. Mut tosiaan muutamalla harjoittelukierroksella ja niin noin puolen tunnin peli. Ja tietysti silloinhan se on täysin hyvin menty silloin, kun kaikki veljekset jää henkiin mutta ja nolla damakella, mutta tää riittää minulle. Minä sain tästä näin Turtles-fiksejä nyt vähäksi aikaa ja sitten ensi videolla, niin en tiedä mitä pelaillaan silloin, mutta tullaan kuitenkin pelaamaan lisää näitä minun Turtles-suosikkeja tulevaisuudessa. Mutta ajatus tehdä näitä videoita, en tee tästä mitään stressiä. Tämä on minulle huvia näiden videoiden tekeminen. Ja toivottavasti myös teille katsojat huvia ja kiinnostaa katsoa. Niin ehkä kerran yksi video kahdessa viikossa. Maksimissaan ehkä. Joskus saattaa, jos on jotain lomaa tai vapaata tai jotain tällaista, niin tulee ehkä enemmänkin. Mutta siihen voi niinku ehkä. Mutta kuitenkin vähintään yksi joka kuukausi. Mutta minä pyrin siihen yksi video kahteen viikkoon ainakin. Ja tosiaan, jos jaksoit katsoa tänne asti, niin ja kanava ei ole vielä tilattu, niin tilaa ihmeessä. Ja sitten tykätäkin saa. Eli jatkossa teen myös noita elokuva-aiheisia videoita, lähinnä elokuva-arvioita tai jotain. Haluan puhua jostain elokuvasta, jotain omia mielipiteitä, ei välttämättä arvioita, mutta jotain sen aiheisia. Ja sitten totta kai näitä pelivideoita ja yritän tehdä jotain peliarviota kanssa ja sitten TV-sarjoista haluan joistain puhua. Minulla on ajatuksia niistäkin, että mistä tykkäisin puhua ja sitten musiikkia myös. Ehkä vähän se siinä, että esittelen kaksi, no paljon se nyt olikaan.
No mutta, laitetaan tuolta noin tuo pois päältä. Ja tosiaan näiden pelien, elokuvien, sarjojen lisäksi niin musiikkipuolella me ajattelin, että me esittelisin minun LP-kokoelmaa aina levy 2 per jakso. Noin 5-10 minuutin videota ajattelin ja millä tavalla se heijastaa niin kuin omaa elämää ja miksi me on hommannut sen levyn ja mitä me tykkään siitä ja parhaat biisit ja niin poispäin. Että minulla on joku 60 LP-levyä tällä hetkellä. Mut eiköhän laiteta ensimmäinen video purkkiin ja mie kiitän edelleen ja toivotan teidät tervetulleeksi taas uudestaan kanssani viihteen pariin. Ja eli nähdään seuraavan videon parissa. Okei, moi moi! Moi!